Moikka kaikille heti alkuun, että tämä asia on nyt yksinkertaisesti käsiteltävissä. Ja tokana, että sori jos tää tausta äänet ja tää kamera heiluu. Ja tää on laatu on muutakin ihan kakka. Mutta mä pahoittelen nyt niitä asioita. Ja tokana. Tai siis no, nyt joo. Niin, että mä joudun perumaan mun ton Stormy Life of Hellin. En mä sitä oikeesti peru. Melkein joo. Tai siis niinku se sarja ei tule tälle kanavalle, vaan se tulee mun toiselle kanavalle, eli XQTX XLPS. Ja mä kommentoin sille tälle videon, jos se joku ei löydä hakusanalla, koska se ei aina löydy. Niin mä kommentoin siinä tonne kommenttiboksiin. Niin että te voitte käydä katsomassa siitä sitten. Ja se tulee sinne, niin muistakaa tilata se mun kanava. Ja siis se sarja tulee sinne, koska siellä on vesileimaton editor. Niin mä en saa sitä editoria tähän valitettavastikaan. Tai siis niin. Ja no joo. Toivottavasti te ymmärrätte. Ja siitä vielä pari juttua, että siinähän ei enää, mullahan ei oo niitä petsejä, niin mä teen siihen uuden intron mun toiselle kanavalle. No, okei, ei vaan muuta. Moikka!